Hyvä seurakunta. Sori. Toivottavasti kaikilla muilla on puhelin pois päältä. Me olemme kaikki kokoontuneet tänne todistamaan suurta rakkautta. Ollaankohan me nyt oikealla tiellä? Faija kai vasta. Ekaksi se hälytti, mutta sitten se löi luurikorvaa. Mitäkään siellä oikein tekee? Eihän vihkimisen aikana voi pitää puhelinta auki. No mitä me sitten odotetaan? Mennään, mutta kumpaan suuntaan? Mennään nyt vasemmalle. Okei. Vauhtia me ei ikinä kerätä. Tahdotko sinä, Laura Kiviranta, ottaa Eero Vanalan mieheksesi niin myötä kuin vastoinkäymisissä, kunnes kuolema teidät erottaa? Tahdon. Tahdotko sinä, Eero Vanala, ottaa Laura Kivirannan vaimoksesi niin myötä kuin vastoinkäymisissä, kunnes kuolema teidät erottaa? Tahdon. Tämän seurakunnan edessä julistan teidät mieheksi ja vaimoksi. Voitte suudella morsianta. Täytti vähän myöhäistä. Tuoma, mitäs täällä teet? Laurahan on tavallaan mun sukulainen, niin olisi ollut epäkohteliasta olla tulematta. No niin, tervetuloa vaan kaikki ja viihtykää. Kiitos, että tulitte. Ja kiitos lahjoista. Ei me oikeasti mitään oltaisi tarvittu. Meillä on toisemme. Kaunis pari. Tarkoitan siis tietysti hääpari. Skål vaan. Minkä takia sun piti änkeä tänne? Mä haluan juhlia Laura häitä. Kyllä me kaikki tiedetään, miksi oot täällä. Niin kerropa ihmeessä mullekin. Mä rakastan sua. Arvoisa hääväki, me vetäydymme tästä nyt tuoreen vaimon kanssa häsviittiin ja vähän lepäilemään. Ja sieltä sitten pitkälle häämatkalle. Mille häämatkalle? No se on yllätys sulle. No kun mies komentaa, niin kai sun pakko vaimon totella. Rakkaani, saanko luvan? Kylläpä Laura ja Eero näytti rakastuneilta. Niin näytti. Vai mitä, Lasse? Juu. Voisitko saada lainata tuota Lassea tanssimaan? Omalla vastuulla. Lassella tuntuu olevan askeleet vähän sekaisin, tiedä missä se ajatus liittää. No, pystyt hakemaan ja tanssittamaan Markin pääpyöryksiin. Lähdettäisikö kävelylle?
Ei oikein huvittais kökkiä täällä koko ilta. Mennään vaan. Raitisimma voisi tehdä ihan hyvää. Laitas nyt mun pää pyörälle, niin kuin Paula käski. Kato nyt, Tuomo. Onni varmaan kitisee. Pitäisikö mun... Anna Tuomo nyt hoitaa. Meillä on sitä paitsi tanssi tässä kesken. Mä käyn ihan äkkiä. Onko sulla joku ongelma? On. Täällä on kato varmaan liikaa hälinää. Onnellista hääpäivää, Laura Vanala. Sitä samaa arvon aviomies. Eihän meidän pitänyt lähteä yhtään mihinkään. No pitää meidän nyt kerran elämässä maapallon ympäri pyörähtää. Ja jos sulle sopii, niin lähdetään jo tänä iltana. Tänään? Niin, tämähän on aivan liian arkinen paikka sulle. Mä olen varannut meille sviitin Pariisista. Ei. Nyt, Eero. Nyt stoppia. Ensinnäkin, mistä sinulla on tähän rahat? No, mulla oli vähän säästöjä. Mä sanoisin, että aika paljon oli säästöjä. Okei, mä tunnustan. Mä joudun vähän lainaamaan, mutta totta kai mä maksan kaiken takaisin. Mä haluan kerrankin elämässäni tehdä jotain räväkkää. Jotain, joka ei ole järkevää. Ilman sua mä en uskaltaisi. Sun kanssa mä uskallan ihan mitä vaan. Eihän se lentänyt sentään ihan vielä lähde. Ei. Se Vesa kuulostaa tosi mukavalta kaverilta. Niin se onkin. Mut ei sitten sanakaan Maaretille. Missä ne on mennyt? Kas siellä Maaret? Onkohan tää hyvä idea? Tää on huono idea ja me molemmat tiedetään se. Miksi me sitten ollaan täällä? Siksi, ettei me voida tälle mitään. Eikö se mukaan enää ole tanssimassa? Hei, Kari! Mitä Oona tuolla tekee? Missä äiti on? Meni just yläkertaan. Missä helvetissä sinä olet oikein? Hakemassa Eeroa. Mitä sä nyt oikein sekoilet? Eero oli just täällä. Vai oliko? Aaro on esittänyt Eeroa. Ja vaikka kuinka kauan. Tässä on oikea Eero. Nyt meidän täytyy pelastaa äitisen hirveän kyysistä. Laura Vanala. Mä rakastan sua. Mä rakastan sua enemmän kuin mitään muuta tässä maailmassa. Hupsa. Laura. Tätä sä olet koko ajan toivoni odottanut. Jos olet ihan rehellinen itsellesi. Hyönäs. Aaro on pitänyt Eeroa vankina jo monta viikkoa. Mä seurasin sitä ja onnistuin vapauttaan Eeroa. Me ei soitettu vielä poliisille, ettei Aaro huomaisi mitään. Okei, mä käyn selvittämässä asiaa. Tervajoki, tarvitsee apua. Käydään kysyä Respasta, että missä se sviitti on. Tarkistetaan ekaksi, mikä siellä on tilanne. Otetaan ihan rauhassa ja katsotaan mitä tapahtuu. Pakkaan tässä on jotain tehdä. Hei, minne sä meet? Mä tuun ihan just takaisin.
täällä tapahtuu? Sinä. Sulla on vielä mahdollisuus lähteä täältä elävänä. Okei, käydään seuraavassa elämässä. Älä satuta mua. En mä koskaan oikeasti halunnut vahingoittaa sua. Kyllähän sä sen tiedät. Halo. Oot sä täällä? Ei täällä oo ketään. Älä koske mihinkään. Hei, menkää takas sisälle sieltä. Olkaa hyvät, menkää takaisin sisälle, tää on poliisiasia. Kuulitte mitä Tervajoki sanoi, menkää nyt takaisin sisälle. Jos Eero tai siis Aaro on tuolla, niin missä hemmetissä Laura? En mä tiedä. Voi helvetti, mitkä häät. Kari, koita saada kaikki kerättyä tonne juhlasaliin. Mä tuun ihan just perässä. Tuomo Tervajoki rikospoliisista. Haikon kartanossa on tapahtunut onnettomuus, johon aika todennäköisesti liittyy rikos. Nyt vaan odotellaan ihan rauhassa. Näit sä Oonaa? No mihin se nyt on kadonnut? Ja tuokaa koko kalusto. Kyllä joo. Ja tarpeeksi porukkaa. Selvä. No, mitä seuraavaksi? Sitten vaan odotellaan tekniikan poikia. Okei. Otetaan kaikki ihan rauhallisesti. Pysytään tässä tilassa. Poliisi tulee kohta paikalle ja kaikilta otetaan henkilötiedot talteen. Missä sä oot ollut? Joku työnnettiin just tuolta partsilta alas. Mitä? Siinähän sä oot. Missä äiti on? Missä sä oot ollut? No tuolla vaan, mutta en mä löytänyt ketään. Äiti, ootko sä kunnossa? Anteeksi, että mä en uskonut sua. Sä olit oikeassa koko ajan. Onko täällä ketään? Huhu. Laura. Oona. Äiti, se on nyt ohi. Onko se kuollut? On se. Menkää takas sisään vaan, nyt ei ole enää mitään hätää. Saanko mä nähdä Ville? Mulla ei ole enää veljeä.